No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa Totuusetsivä on täällä luonnossa ja mä ajattelin kertoa teille Totuusetsivän yksityisestä kieltolakimafiasta. Ja tää on tämmönen Totuusetsivän rikastumissuunnitelma, jonka mä ajattelin kertoa tässä nyt teille. Ja en tiedä, tuleeko tää toteutuu ihan oikeesti, mutta voitte ainakin niin kun viihdyttää tätä teidän mielikuvituksessanne. Elikkä kun täällä Suomessa on tää alkoholin käyttö on tommosta villiä ja vauhdikasta kuin se nykyään on. Tuossa eilen kun kävin kattelemassa vähän sivusta sitä touhua, niin mä mietin sitä, että on se kyllä mahdotonta, että ihmiset vaan niinku syytää niinku terveyttään ja rahojansa tommoseen juttuun ja sitten meikä täällä niin duunaa tällaista ja ei oikein tulosta tuu, niin mä rupesin miettimään, että no mitähän tässä voisi tehdä. Ja sitten mä keksin tämmösen Totuusetsivän yksityisen kieltolakimafian. Parin mafian tavalla ja käytäs niinku keräämässä ihmisiltä semmosia niinku yksityisiä sakkoja niinku alkoholin käytöstä. Ja sitä kautta niinku rahoitettaisiin sitten tätä niinku esimerkiksi Totuusetsivä-kanavan toimintaa ja muitakin tämmösiä niinku parempia projekteja sinänsä. Miksei noilta vitu lammas orjilta voisi kerää tollakin metodilla rahaa, niin saatais ne vittu maksamaan näistä videoista sitten. En vittu tiedä, mutta joka tapauksessa tässä oli teille tämmönen plääni. Tämähän nyt ei varmaankaan toteutuu sinänsä, mutta kyllä mä vittu sanon, että ei teillä suurimmalla osalla ole enää niinku yhtään mitään jäljellä teidän korvien välissä. Ei teet niinku omasta tahdostanne tätä touhua saada silleen lopettaa, joten mitä nyt sitten keksittiin? Niin sitten keksittiin Totuusetsivä yksityinen kieltolaki mafia. Ja näin. Elikkä jos oot vitu skrode-kundi ja oot käynyt vaikka jo vankilassa, niin lähdepä tähän messiin, niin mä teen susta vaikka uskovaisen siinä samalla. No mut ei ihan oikeesti, niin kiitos, että katselitte. No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille vähän juttua siitä. Jos te olette ikinä miettinyt, miksi Totuusetsivä pitää tämmöistä fedorahattua päässä, niin se johtuu siitä, että mä en halua olla mikään Karjala-lippis kvartaaliaivo. Ja mitä mä meinaan täällä? Niin mä meinaan sitä, että mulla täällä on 4 kertaa enemmän kapasiteettia ainakin, kuin mitä sul siellä sun vitu Karjala-lippiksen al. Joten nyt olisi vittu aika ruveta kuuntelemaan tätä vitun kanavaa. Saatana.